Moi kaikki! Tervetuloa Kauneustuben kanavalle. Mä oon Pauliina Kauneuskurssin YouTube-kanavalta. Ja tää on mun kesäiset suosikit video. Mä oon tän kesän ajan töissä The Body Shopissa, joten mä oon nyt tutustunut tosi paljon kaikkiin Body Shopin tuotteisiin. Ja mulla on noussut tosi monta suosikkia sieltä. Ja yksi niistä suosikeista on tää The Body Shopin E-vitamiinisarjan Essence. Ja tän nimi on Aqua Boost Essence Lotion. Ja siis tää on ihan superhyvä. Mä käytän tätä silleen, että mä eka puhdistan kasvot ihan aamulla tai illalla. Sitten mä käyn ne kasvovedellä läpi ja sitten mä laitan tätä mun kädelle, koska tää on vähän kasvoveden tyylistä, mutta tää on niinku essence, eli tää on tällaista geelimäisempää, eli tätä voi laittaa ihan käsin. Ja tää imeytyy tosi nopeasti ihon. Eli kasvoveden jälkeen mä siis käyn mun kasvot läpi tällä ja mä ihan vaan taputtelen sitä ihoon. Ja mun mielestä tää on kirkastanut mun ihoa ja jopa niinku parantanut sitä yleistä kuntoa, koska mulla on ollut tosi huonossa kunnossa mun iho. Ja se aina vähän aaltoilee, se on varmaan hormonaalista. Eli tavallaan kosmetiikalla ei ihan hirveätä vaikutusta siihen ole, koska se on hormonaalista, ne epäpuhtaudet. Mutta mä oon kyllä huomannut, että mun iho on tosi paljon paremmassa kunnossa, kun mä oon käyttänyt tätä. Ja kuten näkyy, niin mä oon tähän saakka, no ehkä se ei itse asiassa kyllä näy, mutta tähän saakka jo käyttänyt tätä, eli melkein puoliväliin. Mutta tää on tosi riittosa. Mä käytän tätä aamuun ja illoin ja mä oon käyttänyt tätä jo monta kuukautta. Ja siis tää on ihan loistava. The Body Shopin tuotteella jatketaan. Ja tää on Drops of Light kuorinta. Ja tää on Pure Resurfacing Liquid Peel. Ja tää on sellainen kuorinta, vähän niinku mitä se V10 plussan kuorinta on. Eli tää on sellainen, että tässä ei ole rakeita, mutta ei varsinaisesti ole mikään enzymaattinen kuorinta myöskään tai mikään happokuorinta, mutta tää kuorii sen ihosolukon samalla tavalla. Eli kun mä laitan tätä kädelle ja vähän pyörittelen siinä, niin sitten siitä alkaa irrota kuollutta ihosolukkoa. Tässä samassa sarjassa on myöskin C-vitamiini ja Drops of Youth kuorinta. Ja nää on hyvin samankaltaiset, mutta tää oli vaan mun suosikki, kaunein pakkaus mun mielestä ja kivoin tuoksu. Mutta nää on siis ihan loistavia. Tää maksaa 25€, mikä ei oo ihan hirveesti mun mielestä, koska tässä on 145ml, eli tää on ihan sikariittosa. Se V10 plussan kuorinta on edelleen mun mielestä pikkusen parempi, mutta kun se on aika tyyris ja en mä tiedä. Mä haluan vähän vaihtelua, koska mä oon monta vuotta käyttänyt sitä V10 plussan kuorintaa, niin mun mielestä toi on kiva vaihtelua. Tuossa on vähän eri, toi on pikkusen erilainen. Mutta sama periaate ja siis ihan loistava tuote. Kansi käydä liikkeessä testaamassa, jos ette ole ikinä testannut. Ne on ihan sikahauskoja ja sikatehokkaita kuorintoja. Seuraavana mulla on Smashboxin Primer Oil. Ja tää on siis Photo Finish Primer Oil. Ja mä en käytä tätä primerina, niin kuin tää nimi sanoo. Se on mun mielestä vähän harhaanjohtava nimi. Mä en suosittele tätä primeriksi, jos käytätte vaikka jotain vesipohjasta meikkivoidetta, niin ongelmia, öljy plus vesi ei sovi yhtä. Mä itse, kuten näkyy, siis mä oon käyttänyt tämän melkein kokonaan loppuun, tässä on noin vähän enää, tai noin vähän enää jäljellä. Ja mä itse käytän tätä siis iltaisin. Mä käytän tätä ihan hoitamaan mun ihoa, kosteuttamaan. Mä käytän tätä seerumin tilalla. Ja siis tää on niin ihana. Musta tuntuu, että mun iho on tosi hyvässä kunnossa. Just tää ja sit se essence tekee tosi hyvää mun iholle. Ja tää vaan kosteuttaa niin hyvin ja en tiedä, että tää tekee, saa ihmeet aikaan. Mä rakastan mun tämänhetkistä iltarutiinia. Ja siihen tosiaan kuuluu tää Photo Finish Primer Oil. Ja sitten kuuluu myöskin tämmönen Laveran yövoide. Ja tää on Re-Energizing Sleeping Cream. Eli tää on tämmönen nukkumisvoide. Tää on söpössä violetissa pur. Lavera on siis luonnonkosmetiikkasarja ja tää on myöskin vegaani. Eli jos ootte näistä asioista kiinnostuneita, niin tää on teille loistava. Tää on tosi täyteläinen. Mä oon melkein tämänkin jo käyttänyt loppuun. Tulee ihan pikku tippa vielä jäljellä. Mutta siis tää on ihan super täyteläinen. Tuntuu, että iho niin on ihan sairaan pehmeä ja kirkas sen jälkeen, kun mä oon käyttänyt tätä, kun mä aamulla herään. Eli mä lämpimästi suosittelen, jos haette etenkin vaikka kuivalle iholle, mun itselleni on sekaiho, mutta tää toimii ihan hyvin. Niin, jos haette jotain tosi kosteuttavaa, täyteläistä, oikein sellaista ihoa hellivää voidetta, niin tää on ihan superhyvä. Sitten mun suosikki kuivashampoo tällä hetkellä on Batisten Natural and Light Bare.
tällainen kuiva shampoo. Tää nimi on vähän tällainen, mikä tästä nyt on se nimi. Mutta tässä on ihana tuoksu. Mä kokeilinkin tätä mun kanavalla mun sellaisessa uutuustuotteet videossa. Ja no, en mä osaa oikein kuvailla tätä tuoksua, mutta siis tää on tosi kiva, raikas ja mun mielestä tää tekee tosi hyvää just kesällä, kun tuntuu, että hiukset on koko ajan ihan rasvoset. Niin tää on ihan super hyvä siihen, jos haluaa vähän sitä rasvaa pois, ettei tarvitsisi ihan joka päivä pestä hiuksia. Mutta toki tässä on se, että tää on valkoinen ja mulla on aika tummat hiukset, kuten näkyy, niin tää ei siinä mielessä sovellu ihan niin hyvin kuin mitä ne tummat kuiva shampoot, niistä mä tykkään niin siinä mielessä enemmän, mutta tää tuoksu on niin hyvä, että mä haluan käyttää tätä. Ja kun vaan antaa vähän aikaa vaikuttaa ja sitten hieroo hiuksiin, niin ei se nyt ole niin paha, että on vaaleeta. Että kyllä se sinne aika hyvin häipyy kuitenkin. Sitten, koska on kesä ja vaikka itse tällä hetkellä tuolla ulkona on ihan pilvistä ja harmaata, niin kyllä se aurinko sieltä aina välillä pilkahtelee ja muistakaa suojautua siltä. Mä oon tosiaan kosmetologi ja histonomiopiskelija ja aina mä vaan haluan toitottaa auringon vaaroista. Ja tässä on pari tosi hyvää tuotetta suojautumaan auringolta. Jos ootte niin kuin mä, niin te vihaatte tahmeita aurinkosuojaa, mä itse asiassa ihan kaikkea tahmeita, mä voin sieltä mitään tahmeita. Niin nää on itse asiassa tosi hyvät, nää on Akon tällaiset Sun Care tuotteet. Tää on sunspray ja tää on sävy, ei sävy vaan suojakerroin 15. Ja tässä on tosiaan UVA ja UVB suoja, koska no se nyt on pakollista muutenkin EU-lainsäädännön mukaan, että pitää olla molemmat aurinkosuojatuotteet, mut joo. tässä tää on tällä niinku triple moist complex. Ja tää mun mielestä oikeesti kosteuttaa, mutta tää ei tahma. Tää ei oo sellainen, että kun sä 15 minuutin päästä niinku kosket sun ihan sun käsi jää siihen kiinni ja sä oot mut toki aurinkosuojat on aina pikkusen sellaisia vähän ehkä nihkeitä, että ne ei oo niin sellaisia kuin mitä joku tavallinen vartalovoide, että se on vaan hierot sen ja se on niinku imeytynyt, mutta ihan pienen hetken kuluttua, kun tätä on suihkuttanut, niin tää ei mun mielestä tahmaa. Tää ei oo sellainen, että sä niinku makaat jossain hiekalla ja kaikki hiekka tarttuu suhun. Et tää on mun mielestä tosi hyvä. Tää on paras aurinkosuojavoide, mitä mä oon ikinä käyttänyt. Ja mä oon siis tosiaan ihan pienestä saakka matkustellut ulkomailla ja olen aika monta aurinkosuojavuodetta käyttänyt. Lisäksi plussaa siitä, että tässä on tämmönen pumppupullo ja tässä on tällainen hieno 360 asteen suihketeknologia. tätä on jotenkin tosi helppo käyttää ja levittää. Toki mä suosittelisin korkeampaa suojakerroita kuin 15, jos ootte muualla kuin Suomessa, mutta mä nyt oon vaan täällä Suomessa. Ja kasvot. Totta kai kannattaa suojata, koska te ette halua hirveästi ryppyjä varmaankaan. Niin tää on Sun Face Fluid Mattifying Anti-Blemish suojakerroin 50, mikä on mun mielestä tosi tärkeetä, että kasvoille käyttää suojakerrointa 50. Ja mä sanoisin, että vähintään 30. Mutta toki se nyt on mielipidekysymys ja myös, että missä se aurinko ottaa kuinka kauan. Ja oma ihotyyppi ja näin, mutta tää on siis mattapinnan jättävä suojakerroin tai aurinkosuojavoide. Ja siis tää on tosi kätevä ja mulla ei ole tullut tästä mitään epäpuhtauksia ihoon. Ja en mä tiedä, mä oon tykännyt tästä tosi paljon. Mun mielestä tää on tosi hyvä laatuinen, että tää jotenkin just samalla tapaa, että tää ei jää hirveen tahmeen, vaan tää on mattapintainen, että se iho ei kiillä ihan hirveästi. Ja mä oon tykännyt tästä tosi paljon. Mä en tiedä mikä näissä on, mutta siis nää on ihan loistavat tuotteet. Että hyvää duunia Ako, ja Akohan löytyy totta kai apteekeista. Ihan viimeinen suosikki ja ainut värikosmetiikkaa edustava tuote mulla on Essensen kynsilakka. Ja tää on sävyssä Itsy Bitsy Blue Bikini, ja tätä mulla on tälläkin hetkellä kynsissä. Ja mä oon tästä puhunut aiemminkin, ja tää on mun toinen pullo tätä kynsilakkaa. Ja mä sain sen ekan PR-näytteenä, mutta tän toka mä ostin kyllä ihan omalla rahalla. Siis tää on vaan niin ihana sävy, tää on niin täydellinen vaaleansininen tämmönen baby blue, mikä on just tällä hetkellä tosi in muutenkin. Eli mä suosittelen tätä Essenceen Itsy Bitsy Blue Bikini kynsilakkaa, jos tykkäätte vaaleansinisistä kynsilakkaista tai haluatte olla trendikkäitä. Tää on ihan sika edullinen ja tosi laadukas kynsilakka. Ja en mä tiedä, mun mielestä tää pysyy tosi hyvin. Ja etenkin kun tällaiset vaaleat sävyt aika usein niin kun lähtee mulle jo seuraavana päivänä niin kun lohkeilemaan tai näyttämään kämäsiltä, mutta mulla tää pysyy tosi hyvänä. Eli tää on mun mielestä ihan loistava ja edullinen kynsilakka. Suosittelen lämpimästi. Ja muutenkin mä suosittelen näitä Essenceen gel
kynsilakko ja nää on ihan sika hyviä. Kiitos tosi paljon kattelusta. Muistakaa tilata tää Kauneustuben kanava ja myöskin mun kanava, siihen linkki tossa alhaalla. Oikein ihanaa viikonloppua kaikille. Moi moi!